Tervetuloa taas testivideon pariin ja kommenteissa pyydettiin kokkikartano hampurilaista, niin tämmönen löytyi tuossa kun kävin kaupassa, eli täysliha hampurilainen ja gluteenitoja oli tarjouksessa, niin katsotaan testiin tämmönen ja aukaistaan vähän pakettia ja katsotaan mitä se on syönyt. On tuossa jo lisukkeet valaamiina. Katsotaanpas mitä täältä löytyy. Pihviä ja sitten täällä on majoneesipurkki. Sitä ei käytetä, koska siinä on kananmunnaa tässä majoneesissa, niin se joo pakko. Minä olen allerginen, niin me ei sitä käytetä. Mutta joo, tämmösiä pihvejä tässä on sitten. Hintahan täällä hampurilaisella oli yli 3 euroa. Mitäs se oli? 3,35 euroa. Niin minä tässä vaan nyt tässä vaiheessa niin ainakin nämä. Mutta enpä laitakaan. Pannaan mikro ja katsotaan sitten lisää. Katsotaan nyt tässä vaiheessa sitten nämä jutut. Elikkä siellä olisi ollut chili-majoneesia. Niin tuommosia on täällä. Joo, jatketaan. Joo, tehdäänpä tässä vaiheessa niin sitten semmonen kastike tuohon, niin pannaan tuosta. Ei varmaan isoja tarvitse tehdä, mutta noin. Nyt pannaan sitten kokeillaan tätä. Ei laiteta paljon. Tämmönen. Niin. Otetaan täältä hampurilaiseen. Näkyy tuo pihvi oksentaa nestettä koko ajan tuolta, että saa nähdä minkälainen tulee. Ja sitten täältä tätä. Noin. Ja pannaan tästä näin. Noin, ja otetaan seuraavaksi makuutesti. No niin, katsotaanpa minkälainen tästä tuli. Elikkä tietenkinhän tänne olisi voinut juustoakin laittaa, mutta sitä nyt ei ole. Mutta otetaan maisti. Hyvin on kyllä omituisen vakuuden. Joo.
Tämä on 7. päivä, että minä kuvaan tätä, että ei ainakaan pitäisi olla pilallakaan tuo. Tosi omituisen makuinen on tuo pihivi, niin kyllä se nyt... Ei tämä... Ei. En osta toista kertaa. Puolitoista kautta 5. Elikkä 1,5. Ei oikein, ei ainakaan meikäläisen makkuu oo tämä niinku ollenkaan. No joo. Semmonen testivideo tässä ja tuota noin. Palataan seuraavassa videossa asiaan taas. Se on moro.